Me ollaan matkalla Hornaahan, ku ei me taida hissiä rakentaa. Taivaseen on portaat ja helvetti voi painella vasinta. Me ollaan matkalla. Miks olla kiltti, jos voi olla pädi? Miks kohtais mitään tai ketään, kun voi vaan mennä läpi? Ei kato ympärille ja päähän vetää säki. Jokainen joskus ylittänyt sen käpi, missä ei anna vaikuttaa stressin enää. Laiskuus on patentoinut keino, jota hätä sanoo keksinensä.